ei ois ehkä pitänyt striimata. Tässä ei voi enää varmaan resettaa mitään. Ei. Voi käydä nuo pepsit tai hiilot, voi käydä halun mukaan. Rangetin. Siis. Eli tankki ei kannata. Ei kai nyt käytä. Kaikki hiilukuldaan, tepsikuldaan nyt käytä. Persekki on itseasiassa ihan pitusti aikaa, eli hiilukuldaan elä. Syökää noita... Pitu juttuja. Joka tänne ne paskoo. Blokkaa. Paskoo, paskoo, paskoo! Kill. Tuhotkaa se. Pasko. No niin, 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 mene, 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 we'll be right back.
boosti. Saako yhden? Kuulemme. Onko yhtä puolella saako se ylä? Tai tosta? Mä hädin taisi. Onks multti ihe? Kulpa on ihe. Pidi jo. Käy kääräksi nyt asuun.